Se alkaa sillä, että avaa nämä kuusiokolot täältä. Sitten tosta tuo klipsi pois. Otetaan boksi pois. Samalla kannattaa imuroida nuo veenpoista reijät tuolta, leheet pois ja noin. Ja tuo tiiviste lähtee sitä vaan nostamalla. Täältä avataan pari, 3. Ja tuo otetaan tuosta pois. Nyt tämä pitäisi tästä lähteä. Ei ihan vielä. Täällä oli muistaakseni... Täällä on tämä reunamuovi. Tämä otetaan pois. No nyt lähti. Eli... Tosiaan nuo kannattaa puhistaa. Täällä meillä on sitten jarruneste säiliö. Ei kovin helpolla paikalla. Sitten toinen puoli samalla lailla. Tällä puolella ei ole muuta eroa, kun otetaan näistä konepelli tunnistuskytkimestä. Joka on tuo ilmanlaatu AUX-sensori, joka ei ole toiminut aikoihin. Muuten samanlainen homma. Noin. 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 Sitten kokeillaanpa. Tuolla on vielä ruuvi. Tuo vielä pois. No niin, sitten aletaan irrottelemaan imusarjaa, eli tuolla sisällä olevat pultit. Ja nämä. Ja sitten kaasuläppä ja EGR, niin ehkä on viisain putki tuosta irti, liitin irti, EGR putki tuosta irti, niin tämä nousee imusarjan mukana. Liitin lähtee silleen, että toista puolelta painaa tuolta sisään ja täältä puolelle. Tää vaatii 2 kättä, niin lähtee nätisti. Ja sitten tämä lähtee näin, että tuo sokka tosta irti ja vedetään vaan. Ja tämä klemmari otetaan kokonaan tuolta pois. Muuten tämä EGR ei tästä lähde. Tuosta pikkusen meisselillä irti niin jää tulee vähän ilaa. Ja sitten meidän tarvii ottaa öljytikku tuolta irti. Ja tämä liidin tästä. Noin. Noin, se on nyt irti. Ai niin, ja vielä sitten öljytikun kiinnityksen lisäksi niin täällä on tämmönen liitin, joka lähtee tuolta. Noin. 10 milliä, 11 millinen ja varrella. Magneettikaveriksi. Magneetti. Hyvä vinkki, panna vähän rasvaa, vaseliinia tonne. Viimeinen on hiukan ahas paikka niin sanotusti. Joten rasvaa pitää tuon mutterin tossa silloin kun siis oot laittamassa nyt takas sitä. Pysyy siellä. And here we go. Nämä ei sitten lähde tuolta irti. Ne on tuolla puslassa. Sitten vaihdetaan
imusarjan tiivisteet. Ja täällähän meillä on silleen, että nämä pyöriät menee näihin, neliskanttiset näihin. Sitten tämä yksi iso rinkula tulee tuonne. Joten tuo pitää purkaa. Nuo saikin hyvin auki tuolta nuo muut, paitsi tämä onkin täällä ahtaasti. Tarvii ottaa tuo tosta irti ensin. Ai sitten täältä oli kivasti ajateltu, että pääsee tuolta läpi ja tänne. Ja helposti. Hienoa. Siellä se. On pois tuolta tuo vanhan. Noin. Sitten uutta tilalle, mutta putsataan vähän ensin. No. No niin, tuo vielä tuohon. Noin. Tuotaan pultit tuolle alla vielä 2 tuo kiinni, niin se on nyt siellä. Sitten nämä tiivisteet. Tämä lähtee täältä samalla tavalla. Noin. Aika kovia on ja nuo lähtee ihan tuolta nuo. Ei muuta kuin uutta tilalta. Sitten putsataan. Niin, nyt on uudet tiivisteet sisällä ja vanhat tossa. Ei muuta kuin takaisin. Eli tämä takimainen mutteri tosiaan tämmöisellä pitkällä varrella ja rasvaa hylsyssä niin menee hyvin tonne kiinni eikä tipu. 10 newtonia. $15 newtonia. Ensimmäinen, toinen ja 3. Myyty. Eli vielä kertaukset. Pultit kiinni. M6 10 newtonmetriä. M7 mutterit 15 newtonmetriä. Tuo liitin kiinni. Tuo liitin tonne klipsuun. Öljytikku kiinni tuonne. Ahtoletku kiinni tuolla klipsulla. EGR:n putki kiinni tuohon klemmariin. EGR:n alipaneletku kiinni tuonne, jos on käytössä vielä. Ja ei siinä muuta. Se on nyt kasassa.